Olemme saapuneet Mönkijä Safarin 6. etapille eli Ao Parang Resorttiin. Anteeksi, Ao Pakarang Resorttiin. Eli Pakaroiden ranta. Miltä nyt tuntuu, Luukas Talvo? Mä en muista sen nimeä, mutta niitä on tuolla. Taustalla näkyy, aiomme vuokrata siis kajakin ja lähteä tunniksi tutkailemaan Eteläkärjen vedellistä maastoa. Ehkä jopa pulahdamme snorklailemaan veteen, jos löydämme sopivan rantautumispisteen. Maisemat täällä ovat varsin huikeat. Amerikkalaistyttö keinuu leppoisasti siellä taustalla.